miksi tulet luokseni, Väinämöinen? Etkö tiedä, että minä en ota vastaan kutsumattomia vieraita? Tällä kertaa tulin taistelemaan. Tulin voittamaan Tuonelan emännän. Ho! Jos olet kerran noin rohkea, oi suuri soturi, niin yritäpäs voittaa kuolema. Päästä minut, armahda minua, Väinämöinen, viisas Väinämöinen. No kerro, miksi tulet ihmisten luokseen? Ja tuot pelkkää surua ja murhetta. Oi, En tiedä tuollaisia salaisuuksia. En voi vastata. vastaa, tai saat maistaa omaa lääkettäsi. No hyvä on. Minä annan sinulle pyhät kirjat. Niistä saat tietää kaiken. Miksi synnytään, miksi kuollaan ja parantavien yrttien salaisuudet ja pyhät sanat saat myös tietää niistä. Vai pyhät sanat? Hyvä on.